No niin, nyt me pelataan mikä nyt Dark Horse. Me ollaan nyt vähän aloitettu. Siis minä olen Jortsu. Ja mä aloitin just tubettamisen, niin mä en oo mikään paras. Se ovi oli kyllä aika goofy. Onks tää se hirviö? Siellä se just tietysti oli näköjään. Se yksi oli. Meikä meneekin tänne. Ei herra jumala, mä tuun sinne. Siis miksi noi haamut on aina tuolla? Mulla ei ihan... Mä näen näiden kaikkien lasereiden läpi, koska ei me muuten päästä noista. Juokse. Nyt tuli kyllä aika paljon ääntä. Mä menen tänne kaappiin piilo. Miksi sulla on kynttilä? Hei, siinä on avain siellä eessä, missä on ne kalterit, niin siellä on yksi avain. Miten se saa? Mä tiedän. Ei pääsekään. Tuolla on joku viippu, pitäisikö siihen niinku heittää joku? Miss? Mä kokeilen heittää nää kuulosuojaa. Heittää toinen niinku nelonen. Ja täällä on yksi tällainen. Jare! Palot päälle. Ei se haaveutus. Ei! Ei me molemmat jäälle. Miksi se... Se ei ottanut mua. Auta mua! En mä pysty jäässä. Auta mua! Auta mua! Auta minua! Auta vanha rouva maasta ylös! Autatkohan? Kaaduin juuri ostoskassillani alas maahan. Turpa kiinni. Ui! Turpa kiinni. 500-vuotias mummo. Mä hakkaan se typerä haamuun. Tällä hiusten kuivaajalla. Tuu haamu täynnä. Viime pippeliin. Oliko sulla vähän kylmä? Vähän. Mä kosken suhun. Älä koskettele. Homo. Se haamu vaan tuli tuolta silleen. Ei se ole. Oho, se on tossa! Jare! Help me, bro. Katsotaan. Miksi se aina saa sut? Tää kyllä nyt sujunut kovin hyvin. No ei sujukka. Vaan näin ton nukapukan hirviön tässä, kun mä vaan yritin avata tätä ovea normaalisti. Opa!
Uga buga suka. Mitä sä tiedät? Mä pystyn suojaamaan tästä. Yritetään glitchata sut tonne. En mä pääse. Mikäs parvi? Tuolla on se Tosta pikkuveli tulee tänne. Ei juma. Mä jäädyin. Oo siinä piilossa, oo siinä piilossa. Se tulee, se tulee. Ai. Taas saatti sut. Aina kun mä sulatin sut hiusten kuivaajalla. Niin sulatit. Ei hitto, sä kuolet kyllä koko ajan. No ai joo! Pitäisikö lopettaa video tähän? Mulla on mennyt vasta 6 minuuttia. No mulla on mennyt 21 minuuttia, kun sä vahingossa lopetit sen ekan videon. Sinä voit lopettaa videon kyllä, mutta minä nyt vielä vedän tätä. Miks? Mistä? Siksi. Mistä? Mä olen 30 sekuntia, 30 sekunnin päästä. Sinä et kuole. Mä en tiedä missä mä teen tolleen, älkää kysykö. Se nyt jätä mua tähän väliin. Ei, mitä sä nyt? Miten sä koetat prankkia? Se on tossa se haamu menee. Mä menen sinne, oota. Apua. Ai. Sattuu. Miksi se huus? Ei siellä olisi ollut ketään. Boksataan Jare. Se oli jo tässä huoneessa. Jare, minne sä menit? Mä näen vaan tommosen pilkun, kun sä tuut tuolta. Mä en tiedä, että... Mä en tiedä, mutta tässä on olla se on kaapukamonasteri, kuka tappoi meitä äsken. Mä jäädyin tohon. Mä katon sitä vaan hetken sillä. Ei se oo kauhean. Mä oon kauhean kokattu. Tule herra pelastamaan minut. Äijä vaan tulee kohta kuivaamaan mun varmaan. Mä etin sun itemit pois. Haluaisin sä ukaa hirviön? Viis liikeä.
Niin. Mä teen Counter-Strike-videon, eli CS-videon. Niitä on jo se. Oh shit! Se tuli mua vastaan. Mennään kattoo sitä. Onko se sitä karkua ja se kattoo se? Kato sitä, mä sulatan sut. No niin on vähän. Mä nähdin vaan karkua ja sit se vaan katosta. Dark Horse, tää on hyvä peli. Hyvä power. Next Dark Horse. Hyvä power. Steamista. Hyvä power. Vois alkaa lopettele näihin kohtiin kyllä. Mut joo. Vois alkaa lopettele tähän tappeluun. Pitää boksata. Ai. Älä saa mua boksaa. Okei, tää video oli tässä. Joo. Hei, tässä oli Metal, Ruisleipä ja Jartsun ekoja videoita. Hei. Bye. Byö.